No niin, täällä Raahessa tänne on laskeutunut sähkömagneettinen UFO tänne raahelaisen toimituksen eteen. Näin. Tämä hetkelle ankeata ja koleata talvista Raahealla aamu. Tämä on Raahe. Olen Raahessa. Täällä näin, ollaan Raahen seutukunnalla. Näin täällä Raahessa. Kaupunki on yhtä sydämellinen ja lämmin aina kuin kylmäkin. Hän on huominen. Tänne ollaan tultu höpsettelemään Raaheen.